miltäs maailma näyttää. Tulkaa vaan sieltä lähemmäksi, nimittäin kohta ei ole enää eturivissä paikkoja. Tiedätte varmaan, miksi olemme kutsuneet teidät tänne tänä iltana. Nyt on nimittäin vaalit tulossa ja me ollaan Matin kanssa yhteisehdokkaana Hämeen pohjoisessa vaalipiirissä kokoomuksen ainoat kommunistiehdokkaat. Eli että kannattaa pistää ääntä, niin saadaan maan asiat kuntoon. Ja kiva, kun olette näin runsassa joukossa tulleet. Pullaa kahvia siellä peränurkassa ja muistakaa numero 2700. Siitä se lähti. Kerta nimittäin. Se on eka biisi, mitä Matti on koskaan tulkinnut julkisesti ja studiossa, mutta Mäkimiestä on kysymys, niin kappalo nimeltään Mäkimies tietenkin, ja hieno kappalo sekin, ja vuosi oli nimittäin ihan oikeasti 91, miettikää nyt hyvää luoja, näin se aika menee. Mäkimies. No niinhän se on, etkä ole ihan varma vielä. Ota pois. Laskenut edes taas tuo askeleuakaan.
Hieno kappale. Niin kuin olette varmaan huomanneet ja tarkkakorvaisimmat ainakin, nämähän kertoo Matin elämästä nämä kappaleet tavalla tai toisella. Seuraava kappale on siinä vaiheessa, kun ei kaikki mennyt ihan putkeen, mutta piti siitäkin kappale tehdä. Salmin Vexin hieno teksti, niin kuin aika monet näistä on. Ja minun säveltämiä kappaleitahan on kaikki periaatteessa on, että mun pinkkiin voitte pistää, jos te tykkää, jos tykkäätte, niin ei mitään. Rammut ja emmit on saatu. Ei ole mitään väliä. Vai mitä sanoo Matti? Matti ei sano mitään. Seuraava kappale on nimittäin Häkkilintu.